No niin, oikein hyviä perjantai-aamuja kaikille. Jouluaatto se sen kun lähenee vaan. Käydään tässä nopeasti tämän tekemässä alta pois. Ja otetaan sieltä sitten joku täysin turha kortti. Onko se pronssipelaaja pelipaitaa logoa vai mitä se antaa meille tänään? Sitä ei hupsista keikkade. Sitä ei moni tiiä. Ja tosissaan, Evo-setti värkätään. Silläkin uhalla, että sieltä tulee Ryan McDonagh, mutta se ei maailmaa kaada, vaikka se sieltä tulisikin. Tällä kertaa tää Evo-setti on, tää on ollut naurettava halpa tehdä. Että tota, 14 tonniin kipale ostettu näitä, ja hiilikortti on kasattu jo ennen, reilusti ennen kuin edes jääkortit tuli, ja se on maksanut pikkasen alle 60 000, joten huonommalla matikalla, kun siitä laskeskelee, niin se on jäänyt maksamaan reilusti alle 130 000. Joten. Se on ihan oikeastaan yksi lysti. Ja totta kai nyt haluan sitten koittaa onnea, koska siellä on Chiru ja... No Roman Josikin olisi kyllä piru hyvä. Vasenkätisiä pakkeja. Ei kauheasti noita evoja tässä ole nyt semmosia hyviä. No en mä tota McDonaghia varmaan käyttäisi, jos mä sen saisin, mutta se nyt jäisi vaan mätänemään sinne kokoelmaan. Mutta Roman Josia voisi käyttää vaikka sitten PK Subbanin kaverina. Tosin Subbani mulla nyt ei ole joukkueessa, mutta sitten sen voisi jopa ottaakin sinne. Ja Miles Stoneja siellä on aina niin ihana Henrik Sedin. Sitten on Lyngvisti siellä, sitten on Marchandi saanut joulukortin, Forsberg, ja en tiedä koska sitten Marchandin voisi ottaa kentälle. Lehtonen, evona löytyy se, siinä on toi viikon joukkue, siinä on jääpelaajat vielä. Jouluvaloja, 50 miljoonan kohdalla seuraava päivitys siihen, siinä on noin kultaiset kortit, sitten näitä pelaaja, 10 pelaajapaketteja, ja eipä siinä sen kummosempia. Tuota, lähdetään nyt ensin avaa se, missä se nyt on. Annetaan yhden pelaajan. Hetkone. Where are you? Siinä. Eli avataan ääni, meinaa taas jälleen kerran lähtee. Avataan tämä. Sitten avataan kulta plussa. Ja sitten täräytetään loppuun vielä toi evosetti. Noin sieltä. Toronton paita, minkähän takia mä sen kokoelmiinkaan lähetin? No, en tiedä, meni jo. Sitten kulta plussa. Ja katsotaan, Sharksin paitaa. Valmentaja ja Malkkinia. No niin. 91. Ei huono, evonahan meillä löytyy tuo Malkkini, mutta siitä nyt sitten jonkun pennin varmasti saa. Sitten vielä lädi siihen kaveriksi. Ben Smith, Derek Stepan ja meidän paketti oli siinä. Ellei täältä sitten vielä joku keräilylippu nasahda, niin... Connor Murphy, Antoine Roussel, joo. Ei todellakaan ollut huono paketti. Päinvastoin. Kyllä. Kyllä. Noin lähetetään kokoelmiin ja sitten avataan Evo-setti. Ja katsotaan. Positiivista tässä on se, että tää on tällä kertaa halvin evosetti, minkä on vielä tähän mennessä tässä NRissä duunannu. Ja Roman Josi, ei lainkaan hassumpi. Et
testiihän tää täytyy ihan ehdottomasti, hitto toi ääni meinaa taas karata, niin testiin ottaa, on kyllä hyvän näköinen tosissaan, ja periaatteessa miksipäs ei, joo, se oli oikeesti tosi jees. Olen iloinen siitä, että emme saaneet sitä huonointa mahdollista vaihtoehtoa, eli Ryan McDonaghia. Onneksi se ei tullut. No, en mä nyt kauhean pettynyt olisi, vaikka se olisi tullutkin. Tältä näyttää tää joukkue. Jaa, siinä olisi toi Gonchar. Sen voisi melkeinpä korvata, tai sitten Austinin Matin heittää siitä mäkeen, ja Saiflinkin voisi oikeastaan vaikka korvata ja laittaa. Niin. No. Mitähän sen nyt tekisi sitten? Pitäisikö tonne nyt luikauttaa Nashvillen pojat? Oikeastaan sen voisi kyllä tehdäkin niin. Heitetään toi vaikka tuosta nyt pois ja kokeillaanhan, että kuinka Nashvillen miehet pelaa yhteen. Siitä laitetaan Subban. Tänne laitetaan nyt sitten se Josi. Josi. Siitä niin. Ja kyllä. Ihan on tyylikkään näköinen pakki pari siinä. Ja siellähän nytten tosissaan toi uusi komppikin alkanut, että täytyy sitä käydä sitten vähän tossa rupsuttelemassa, mutta eipä mulla tosissaan tähän jaksoon tämän kummempia. Oikein hyvää viikonloppua kaikille ja onnea Evosettiin, mikäli sikäli semmosen meinaa tehdä. Nähdään huomenna. Morjens.